No niin, Jyrki tässä morjesta. Nyt tämä Buick Rivi 8 projekti on edennyt siihen vaiheeseen, että tuossa on nyt alakerta on kasassa ja nyt sovitellaan sitten keinuvipuja kannen puolikkaaseen. Ja siellä on itse asiassa tommonen omatekoinen jatkettava syöttötanko eli M10 kierretanko, missä on tommonen jatkoholkki tossa, niin sillä mä oon saanut mitattua, että minkä pituisen työntötangon tää moottori tarvii. Ja samalla vähän sitten katsottiin, että noin työntötankojen poraukset pitää vielä suurentaa ihan reippaasti, mutta ne on ollutkin semmoinen niin kuin ensimmäinen arvaus tähän mennessä. Nämä keinuvivut, näitähän on pako on symmetrinen, sitten imuja on oikeankätisiä ja vasenkätisiä. Ja nämä on itse asiassa omaa designia. Tuo keinuvipuakseli on ihan Buickin oma, mutta nämä keinuvivut on omaa suunnittelua. Nämä on tehty jo vuosia sitten. Sitä firmaa ei enää edes ole, missä ne valmistettu, mutta mä itse nämä silloin valmiisin AutoCADillä. Sitäkään mulla ei enää ole. Ja nämä säätöruuvit, jos on pallo päässä, nämäkin on Buickin alkuperäiset. Nämä keinuvipuakselin pukit, nämä piti tehdä niin kuin tyhjästä. Nämä on valmistanut sitten tämä FT Machine Shop, joka on valmistanut nämä kannet muutenkin tähän asti. Mutta tässä kasasin tätä sen verran, että pääsin niin kuin demoimaan tätä, että kuinka tämä toimii ja onko siellä näyttää olevat kosketus. On siinä aika lailla keskellä venttiilin päätä, niin kuin pitää ollakin. Ja sitten mä hommasin tuolta jostakin nettilaakerista tämmöiset karkastut laakerisäätölevyt, mitkä toimii sitten täällä niinku, millä simmataan toi sivusuuntainen paikka oikeaksi. Öljysyöttö tulee tosta ekan pukin päältä, siihen tulee öljyputki. Näissä on alunperinkin ulkoinen öljysyöttö tälle keinuvipuakselille. Ja siellä on sitten öljyreijät on sekä tuolla alapuolella että sitten tässä takana. Ja sitten vipoissa on pronssinen sisäholkki, niin kuin laakeriholkki. Ja siellä on ura tuon öljyreijän kohdalla, että se öljy pääsee sitten pyörimään siellä ympäri. Mutta tältä tää nyt näyttää. Tää on ihan hauska. On päästy tähän vaiheeseen. Että on jotain konkreettista hypisteltävää ja jotain liikkuvia osia. Tää on tää pakokanavien puoli. Syytystulpat tulee tosissaan nyt tänne puolelle näihin reikiin. Täällä on aikaisemmin tällä puolella oli imukanavat näissä väleissä. Mutta nyt tähän tulee vaan vesikanavat, jotka näihin tulee sitten NPT-tulppa. Kierretään kaikkiin näihin. Mutta noiden kautta on päästy niin kuin tekemään ne vesikanavat. Ja nämä venttiilijoustothan on vaan tämmöiset niin kuin sovitusjouset, millä pääsee demoamaan tätä. Noissa keinuvivuissa on vipusuhde 1,65 yhteen, kun alkuperäiset on 1,5 yhteen. Toisin sanoen näillä saa sitten enemmän venttiilin nostoa samalla nokka-akselilla, koska näissä on suurempi vipusuhde. Tässä nyt puuttuu vielä näiden, tähän väliin tulee sitten jousi, joka pitää niin, että se venttiili on tätä pukkia vasten. Tai siis keinuvipu on pukkia vasten. Semmosta, siitä se pikkuhiljaa lähtee. Tossa muuten näkyy tää idea, että alunperinhän vesi tulee täältä lohkon etupäästä. Vesipumppu työntää tosta vettä sisään. Sitten se menee koko tän
sylinterilohkon mitan ja täältä sitten kasipytyn ympärillä on muutama iso reikä, mistä se vesi tulee sylinterikanteen ja sitten se menee taas koko mitan tänne eteen ja tulee ulos sylinterikannen päästä. Ja tämä on huono systeemi. Se silloin aiheuttaa sen, että aina missä on 2 pakokanavaa vierekkäin, niin sieltä kohtaa se alkuperäinen valvurautakansi kuumenee ja ratkeaa yleensä, että sieltä tulee halkeama, joka johtaa vesitilasta palotilaan ja se ei ole hyvä juttu. Mutta nyt me tehdään niin, että meillä on muutama kohta täällä. Eli täältä aina pakokanavien välistä. Tässä lohkossa ei ole alun perin tässä kohtaa reikää, mutta mä oon porannut tähän vesireijän. Eli täällä tullaan toki täältä kasipytyn ympäriltä, mutta mä tulppaan surmaosa näistä reistä. Tuo jää jäljelle. Tosta tulee yksi verensyöttö. Tosta tulee toinen verensyöttö ja niin poispäin. Ja sitten täällä etukannen päässä on vielä yksi höyryreikä sitä varten, että kun tää on moottori on autossa keula ylöspäin, niin se höyry, mikä nousee tonne etupäähän korkeampaa kohtaan, niin sen pitää päästä sieltä pois. Semmonen systeemi. Nyt tää näyttää aika mukavalta. Et seuraavaksi sitten taas puretaan tuosta kannesta höyryt pois ja jatketaan koneistuksia. Jousipesiä pitää syventää. Sekin oli vaan alun perin semmoinen arvaus, että siihen jätettiin tarkoituksella koneistusvaraa. Eli täältä nämä pesät suurennetaan. Tuosta kohtaa puuttuukin. Täällä näkyy tämä tämmöinen lokaattori, mikä pitää olla tietysti. Se venttiili on sen alla. Se ei voi olla suoraan tuossa alumiinipäällä. Se kaivaa sittenhän sinne alumiini aika nopeasti. Niin se pitää olla tämmöinen kova. Miksi sitä nyt sanotaan? Lokaattori, se on englanniksi, mutta en nyt osaa sanoa yhtäkkiä mikä se on suomeksi. Joo, tuossa on sitten, tuossa kakkospukissa on ruuvi. Tässä akselissa on reikä vastaavalla kohtaa, niin tämä pidätinruuvi, stop-ruuvi, se lukitsee sen, että se ei sitten pääse toi keinuvipuakseli itsessään pyörimään. Semmosta, että ihan mukavissa tunnelmissa. Nyt alkaa olla niin kuin jo tiedossa moni asia. Tässä muuten näkyy myös JN valmistamat takomännet, jotka on tasapäiset. Näillä silti tulee joku 10,5 yhteen puristussuhde. Näin on ainakin aikomus. Mutta kun tuo mäntä on tasapäinen, niin se liekkirintama on silloin. Palaminen on kaikkein paras, kun ei ole mitään pattia eikä koloja männässä. Palja-alue toimii oikein, siis kannen palja-alue, kun on tasapäinen mäntä. Ja se on kaikin puolin kaikkein paras rakenne mun mielestä. Semmosta. Näihin ja kuvia tunnelmiin lopetetaan. Laitetaan vielä tuohon loppuun näkyviin tuo valmistajan logo, eli FT Machine Shop. No niin, hei vaan.